Mitä teet? Laitat se pizzaa? Ai et muka. Mikä toi sitten on? Pantaliinia. Ai toi vai? Taitaa olla tomaattia pizzaan. Tomaattia pizzaa. Muista laittaa joka kohtaan. Mihin sai taitetaan minne? Tää. Laita johonkin mistä puuttuu, missä ei vielä ole tomaattia. Tossa ei oo vielä tomaattia. Noin. Mennä tätä. Mennä tätä. Laita sinne nurkkaan. Panna tohon puuttuu. Noin. Mitäs sitten? Laitetaanko juustoa? Tätä. Mm. Tätä. Tätä. Ei se haittaa. Sä voit pudistella kädet. Laita joka paikkaan sitä juustoa.